Tervetuloa Yle Areenan katsojat tänne Kainuuseen seuraamaan Vuokatti Experience keilailuturnauksen huipentumaa, joka järjestetään jo 12 kerran. Kilpailujohtaja Marko Lindeman, aikaisemmin kisa oli keskitalvella, mutta nyt näin vappuna. Miksi näin? No haluttiin siirtää tähän keväälle, että olisi enemmän niin kuin majoitustilaa ja sitten meilläkin on semmoista vähän rauhallisempaa aikaa, että aikaisemmin se oli tuolla hiihtolomilla, niin se sitten vähän söi sitä muuta käyttäjäkuntaa siinä samalla, että tietysti oli hyvää keileille, että se oli hiihtoloman aikaa, että heillä oli myös aikaa sitten käydä täällä, mutta nyt ajateltiin, että kokeillaan näin päin kerrankin. Miten tyytyväinen olet nyt? Miten keilaajat ovat ottaneet tapahtuman vastaan? No keilaajat on kyllä ottanut tapahtuman vastaan hyvästi, että jonkun verran olisi voinut ehkä tässä viimeisen viikonloppuna olla enemmänkin pelaajia, mutta en tiedä miten paljon ajankohta vaikutti. Ja katsotaan sitten tuossa, että kesäaikana jatkoa, että miten voimme päästä sitten tehdään. Mitä mieltä olet kilpailun tasosta? Alkukilpailu ja nuo pudotuspelit ovat takana 4 finalistia jäljellä. Mikä on ollut taso tänä vuonna? No tasohan on aina ollut meillä kova täällä, koska maajoukkuekeilaajia on niin paljon täällä ja sitten muutenkin näitä huippujunioreita, mukaan lukien Niko Oksanen, joka on myös nyt ollut täällä mukana ja niin poispäin. Näin. Tästä me lähdemme sitten seuraamaan, miten nuo 4 finaaliin selviytynyttä keskenään sijoituksista kamppailevat. Ja tässä sitten tuo kärkinelikko, Jari Ratia, Niko Oksanen, Sami Konsteri ja Pasi Uotila, jotka aloittavat tuon taistelun 4 000 euron ykköspalkinnosta. Joonas jäi niukasti ulkopuolelle, kuten myös Seinäjoen Riku, Petteri Kivelä, kokenut Kimmo Lehtonen ja sitten tätä nuorta kaartia Teemu Putkisto. Mitä sanot, Jouni Helminen, joka istuu tässä vieressä kommentaattorina, mitä sanot, minkälainen juniorimarssi tässä oli, vaikka nyt ainoastaan yksi juniori selvisi tänne loppuhuipentumaan? No kyllähän tämä aika piristävä oli, koska juniorit teki aika ison esimarssin tässä kilpailussa, että heitteli noissa jatkopeleissä tosi paljon. Että ehkä tuo kokemus sitten hieman tuossa vielä vaikutti tuossa loppumetreillä. Tässä oikealta lukien Pasi Uotila, Sami Konsteri, nuori Niko Oksanen, tuore Euroopan mestari ja sinne kaukaisuuteen katsova Jari Ratia tässä näin katsoo, että tulisiko apuja sieltä ylhäältä näin. Aplodeja saattamana myös joukkue, tämä nelikko on esitelty sitten yleisölle, Konsteri siinä ja sitten Niko Oksanen. Ja Jari Ratia siellä. Erittäin kokeneita keilaajia. Niko Oksanenkin iästään huolimatta. Oksanenhan on vasta 16-vuotias, mutta ehtinyt jo Euroopan mestaruudenkin ottaa. Ja aika ylivoimaisesti vielä talissa pari viikkoa sitten, kun pelattiin nämä junioreiden EM-kilpailut, niin hän voitti tämän henkilökohtaisen Olivetsin aivan ylivoimaisella erolla. Siinähän oli sinämä harvinainen tilaisuus, että koskaan aikaisemmin yksi maa ei ole ottanut Olivetsista kolmoisvoittoa, mutta tällä kertaa tuli Suomeen kolmoisvoitto. Marko Lindeman ottaa vielä tässä yleisön iloksi muutaman kysymyksen näiltä kavereilta ja sitten lähdetään liikkeelle. Hymyssä suin miehet ottavat nuo muutamat kysymykset vastaan ja ovat sitten valmiina aloittamaan tuon uurastuksen. Niinhän se lähtee, että ensin kohtaavat Sami Konsteri ja Pasi Uotila, jotka sijoittuvat 3. ja 4. ja tämän parin voittaja kohtaa sitten Niko Oksasen ja sen parin taas voittaja kohtaa sitten karsinnan parhaan, eli Jari Ratian. Tässä on hauska yksityiskohta, eikös niin, että nämä kaikki vähän liittyvät tähän keilailun pro-shop-yrittämiseen. Tai keilailun yrittämiseen yleensä että Jari Ratiahan pyörittää 2 keilahallia Helsingissä ja mukaan lukien yhtä pro-shoppia. Sami Konstori pyörittää pro-shoppia Turussa, mutta myös tätä Five Step kilpavalmentaa tallia, eli tekee todella paljon valmennustyötä. Pasi Uotila pitää pro-shoppia Urheilutalon keilahallissa Helsingissä ja Oksasen perhe pitää pro-shoppia tuolla Kouvolassa. Eli kaikki ovat jossain määrin töissä keilailun parissa. Mitä sanot tuosta alkukilpailun tasosta? Miten olit itsekin heittämässä, mutta et aivan yltänyt näin korkealle ja joudit sitten tähän mun viereen?
Kyllä, siis mä en muista, että koskaan tämä kilpailu olisi ollut niin tasainen, mitä se oli tänä vuonna. Erot oli koko päivän tosi pieniä ja johto vaihtui monta kertaa. Yleisö oli kyllä todella jännittävä ja korkeatasoinen karsinta tähän 4 parhaan joukkoon. Sami Konsterihan vasta varmisti viimeisessä ruudussa paikkansa, että hänen piti tehdä ehjä, jonka hän tietysti hoiti parhaalla mahdollisella tavalla tekemällä kaaron siihen. Nämä heitot ovat vielä harjoitusheittoja. Kyllä, molemmilla pelaajilla on vielä tässä 2 harjoitusheittoa kummallakin radalla ja sitten päästään alkamaan. No, katsotaan tuo Pasi Uotilan toinen heitto. Tosiaan vasta harjoitusheitto. Minkälaista linjaa hän hakee tuolle pallolla, jotta se sinne taskuun uisi? No sanotaan, että aika keskeltä ja aikaisessa vaiheessa näyttää pelaajat pelaamaan. Yleensä on vähän alempaa aloitettu reunemmasta tuo oikealta, että aika vasemmalle ovat jo kulkeutuneet, mutta ehkä kun tämä pestiin kokonaan tämä puoli tuossa, kun pelattiin muuta, niin tämä on vähän paremmin saanut radat vähän levätä tässä, niin pallot krippaa perässä enemmän. Konsterin harjoitusheitto oli selvästi keskemmällä rataa ja samalla se myös meni ohi kolmoskeilan, osui ykköseen. Eli niin sanottu paksuna tuo osuma ja sen takia ei vienyt kaikkia. Kyllä Sami on muutenkin ollut varmaan kaikista eniten vasemmalla koko viikonlopun ajan, mutta tietysti hänellä tai Nikolla on eniten myös pyörintää pallossa, että sekin vaikuttaa. Niin, Konsteri, 39-vuotias yrittäjä, ei kuitenkaan enää kilpaile niin aktiivisesti, mutta näyttää vain taito pysyneen hallussa. Ei kovin aktiivisesti, mutta aina se on täällä loppukohdassa, kun pelataan näitä kilsen, mitä hän keilaa. Hän on aina ollut todella mahtava luonnonlahjakkuus ja tekee niin vaivattomasti tuon aika isonkin kierteen, mitä saa aikaiseksi. Sitä on aina ollut ilo katsella. Siinä se Konsterilta jälleen pallo lähti ja kovin keskeltä pelaajat tuntuvat pelaavan. Onko sinun mielestä tässä, kun on kaiken päivään pelattu, tai useampi päivä jo tässä, kun näitä alkukilpailuja on pelattu, niin, ja tänäänkin 16 sarjaa kaiken kaikkiaan, niin onko nuo niin sanotusti niin kuin keilakielellä sanottuna kelit pysyneet kutakuinkin tasaisina? On jo, totta kai aina tulee pieniä muutoksia, mutta kun pelataan 3 päivää samaa kisaa, samaa hoitoa, niin sitä oppii pidemmässä juoksussa, mikä vaikuttaa mihinkin. Mutta hyvin on olosuhteet pysynyt samanlaisena. Näiden harjoitusheittojen perusteella näyttää siltä, että Uotila on ainakin tuntuu löytäneen aika hyvin linjan. No ainakin näyttää siltä, että Pasin pallo liikkuu radalla paremmin, että se tekee pehmeämmän, pyöreämmän liikkeen. Samilla tekee nyt vähän nopean liikkeen pallo ja se ei aina ole välttämättä hyvä asia. Katsotaan, miten kun päästään alkuun. Näin. Ottelijat kättelevät vastakkain siis Sami Konsteri, 39-vuotias, todella kokenut keilaaja, nykyinen maajoukkueen valmentaja. Vastassa siis Pasi Uotila. Hänkin kokenut pelaaja. On jättänyt nyt maajoukkueet touhut vähän vähemmällä. Kyllä taidon puolesta kyllä sinne vielä kuuluisi. Niin Pasi kyllä joo. Siis hänhän on, mä pidän Pasia meidän parhaimpana niin pallon käsittelijänä. Eli hän pystyy vaihtamaan pallon pyörintää ja vauhtia ja niin ylivoimaisesti parhaiten, että kukaan ei saa mennä. Pasillahan ei varsinaisesti ole ihan hirmu paljon pyörintää ole pallossa, mutta hän osaa käsitellä ja muuttaa sitä, että pallo menee aina keiloista hyvin läpi, että hän saa tosi paljon kaatoja. Ja olen käsittänyt myös niin, että Uotilalla on ehkä yksi Suomen parhaista radan luku. Nimenomaan. Taidoista. Kyllä, ehdottomasti. Että hän nimenomaan näkee sen pallon liikkeen, mikä on niin tärkeä nykypäivän keilailussa. Että se ei riitä pelkästään, että sä heität hyvin, vaan sun pitää myös ymmärtää, mitä pallo tekee radalla. Ja Pasi on ihan ylivoimainen siinä. Näin kaikki alkaa olla pikkuhiljaa valmista. Pasi Uotila aloittaa tämän loppukilpailun ensimmäisen sarjan, jo kun hänellä vastassa. Ote on sieltä pallon alta. Pasi kuitenkin vaihtoi palloa tähän sitten. Tällainen kiiltävä pintainen pallo ja siitä aika keskeltä kakkos-kolmosmerkin välistä. Ja niin kuin näitte, niin aivan hienot niin sanottu taskuosuma.
Kyllä, pallo oli vajaa, mutta tämä on just se, mistä mä puhuin, että Pasi saa niin tosi isolta alueelta kaatoja. Tässä näkee hidastukset, vähän jää vajaaksi, mutta Kutonen hoitaa seinän kautta kympin pois ja rasti tauluun. Eli nuo ratamerkit, nuolet tuolla radassa ovat juuri niistä merkkejä, joista tässä Jounin kanssa puhutaan. Ja se oli Reinumäenä 1, sitten 2, 3 ja keskellä 4 ja siitä eteenpäin. Ja nämä heittäjäthän ovat molemmat oikeakätisiä. Olisiko ollut Jouni vähän parempi osuma? Tämä oli huomattavasti parempi ja ihan mielenkiintoista, että Samikin vaihtoi palloa tähän harjoitusheittojen jälkeen. Tämä ottikin paljon aikaisemmin kiinni ja teki paljon pyöreämmän liikkeen ja näytti huomattavasti paremmalta. Eli ei tehnyt niin sanottua sellaista terävää koukkua siellä lopussa, vaan lähti aikaisemmin nousuun. Kyllä, sitä aika paljon nykyään haetaan, että terävä liike ei ole se mitä enää, että pallo tekisi mahdollisimman paljon lopussa, vaan yritetään saada pallot niin sanotusti ottamaan kiinni, lukemaan pallon radan paljon aikaisemmin, niin silloin kaatoprosentti kasvaa huomattavasti. Tässähän edetään niin, että Uotila avasi tämän kilpailun ja sitten Konsteri heittää 2 seuraavaa heittoa, tai jopa useammankin, jos ensimmäisellä ei tosiaan tule kaatoa, mutta nyt molemmat ovat siis tehneet kaadon heti ensimmäisessä ruudussa ja sieltä lähtee Konsterin pallo. Ei ollut ihan tyytyväinen. Heitti niin sanotusti keilakielellä IFK:n puolelle, eli niin sanotusti ylipuolelle ja komea kaatoa sieltäkin tuli. Kyllä se oli vasemmalla jo ihan kädestä lähtiessä, että se ei ollut kyllä menossakaan taskun puolelle, mutta joskus heittää riittävän huonosti, niin siitä tuleekin hyvä. Joo, tässä se oli lähes suoraan tuon keskimerkin eli 4 päältä lähti tuo siinä pallo. Ei ollut yhtään, tai läheskään riittävästi lähtökulmaa, että se olisi ollut oikeasti menossakaan taskun puolelle, mutta otti kuitenkin heti 10 pisteen johdon tekemällä tuplan ensimmäiseen 2 ruutuun. Ja siihen Pasi Uotila vastaa. Uotilan keilailusukuhan on kuulua Ailo Uotila, ihan suomalaisen historian parhaita heittäjiä, kuten on poika Pasikin. Kyllä, ja käytännössä aivan toisin tuo äskeisestä ruudusta. Vähän vajaa ja Kutonen vie 10 seinän kautta. Tämä on just mistä aikaisemmin puhuin, että noin, sieltä Kutonen ottaa 10 ja peli tasan. Siihen niin sanotusti 1- ja 3. keilan muodostamaan taskuun. Se pallo pitää saada osumaan oikeakätisellä vasurilla sitten 1- ja 2. keilan välissä. Sinne mihin Sami äsken heitti. Joo. Uotila siis tasoitti ja nyt hänellä siis 2 perättäistä heittoa tässä toisessa ruudussa. Molemmilla siis tupla alla ja noin nätisti lähtee pallo jälleen Uotilan kädestä ja taas kaato. Nyt oli aivan täydellinen osuma. Siinä ei ollut keiloilla mitään mahdollisuutta. Ja Pasi siirtyy siinä 10 pisteen johtoon. Ja ihan samasta, ehkä hivenen lähempää heittolinja on tuota 3. merkkiä kuin 2. merkkiä. Se lähtee siitä ihan niin sanotusti 3. merkin alta. Tuo saattoi ehkä käydä vähän enemmän oikealla tuossa matkalla, niin sen takia se ehtikin paremmin tulla. Että se oli aivan täydellinen osuma. Näin on Sami Konsterin vuoro sitten vastata. Omalla vuorollaan Uotilalle siis 3 perättäistä kaatoa ja 60 pistettä koossa. Siitä lähtee Konsterin. Näytti ensin, että me jää vajaaksi, mutta kuitenkin pallon pyörintä vei taskuun. Kyllä, nyt oli hyvä osuma. Sai lähtemään se paljon paremmin ulospäin kuin äskeiseen heitoon. Se oli aika täydellinen osuma. Ja peli tasan 3 ruudun jälkeen, molemmilla 3 kaatoa alla. Ja 60 pistettä. Vielä ei minkäänlaista eroa miehet ole keskenään saaneet. Molemmat ovat saaneet 3 heitolla kaikki keilat kaatumaan. Kaiken kaikkiaan 10 keilaahan keilapatterissa on. Ja tänään on nähty muuten 1/300 sarja ja sen heitti muuten Pasi Uotila ja tienasi sillä samalla 300 €. Mitäs sanot tästä heitosta? Meni vähän sisäkautta, että pallo on ihan ehtinyt niin sanotusti valmiiksi. Ja hidastuskuvasta näkee, että Kutosen pitäisi viedä 10. Se ei ihan ehdi ja
putonen menee tosi lujaa ympäri ja kymppi pystyy. Tämä on yleensä silloin, kun puhutaan niin sanotusti ringeristä, eli tällaisesta, mistä menee lujaa ympäri, niin pallo ei ihan ehdi ottaa riittävän aikaisin kiinni. Kymppihän voi jäädä kahdella tavalla. Toinen on se, että kutonen putoo ränni, jolloin se on vähän liian outs. Tämä on harvinaista näin tasokkaille heittäjille, että yhdestä keilasta ohi. On niitä näkynyt tässä tällä viikolla, mutta ei paljon. Että kyllä nämä pitäisi olla on sellaisia itsestäänselvyyksiä, että tuohon osuu. Ja ei siihen paljon senttiä enempää rakoa jäänyt, mutta se riitti ja se oli kyllä Konsterin kannalta aika harmillista. Se syö häneltä pisteitä aika paljon, koska nyt pistekertymää ei enää saavuteta sillä lailla kuin mahdollisesti Uotilalla, joka nyt pystyy tässä jos tekee kaadon, niin nykäisemään pikkusen etumatka. Kyllä, siitä yli 20 pisteen johtoon, jos tämä on kaato. Niin, siinä oli paljon mahdollisuuksia. Meinasi jäädä 70, mutta tulikin kaato. Niin, molemmat kulmakeilat oli jäädä pystyssä. Nyt hidastuksesta nähdään juuri tuo. Näkee, että pallo tulee vähän vajaana. Pitonen vie 10 ja ykkönen tulee takaisin ja viime hetkellä kolauttaa tuo 2,5 kilon painoisen keilan kumoon. Näin. Uotilalla 4. ruutuun 90 pistettä. Sillä tuolla Kaarella hän siirtyy jo 23 pisteen johtoon. Kyllä. Mahdollisuus lisätä vielä 10 pistettä seuraavalla heitolla. Keilailupistelaskusysteemi on todella armoton, jos kaatoja ei tule. Mutta puolestaan sitten kaadot taas todella palkitsevat. Peräkkäiskaadot varsinkin. Nimenomaan niin sanotut jonot sieltä lähtee. Se oli taas täydellinen osuma. Kokenut Ailek seuraa edustava Pasi Uotila tuntuu olevan aika viiltävässä kunnossa. Hän on heittänyt tänään näistä edellisissä erissä, missä piti jatkoon mennä, niin hiuksen hienosti päässyt aina siellä viimeisten joukossa jatkoon, mutta niin vaan sinnitteli tänne aina loppuun asti. Kyllä, hän oli tässä jossain vaiheessa tosi vaikeuksissa. Hän meni viimeiseen ruutuun siinä toisessa jatkopaikassa, että hän yleensäkään pääsi 8 joukkoon. Siinä pari kaveri ei tehnyt kaatoja viimeiseen ruutuun. Sitten hän pelasi tosi hyvin ton äskeisen viimeiset 4 sarjan osion. Meinasi siinäkin olla vaikeuksissa viimeisessä sarjassa, mutta onnistui pallonvaihdolla sitten tekemään jonon loppuun ja pääsi mukaan. Uotila oli siis 4 kaadon jono. Nyt jo sitten 5. ruudussa Sami Konsteri. Ja vähän tuollaisella niin kuin Konsteri itsekin näyttää, että ei se nyt oikein ollut kunnon heitto, mutta kaato siitä tuli. Kyllä, se oli vähän paksuhko osuma. Tässä näkee. Ei ihan mene niin paljon tuonne oikealle, mutta sieltä viimeisen 4 kaatuu pöydälle. Nyt itse asiassa Pasilta puuttuu. Eikö Pasilla on 5 kaadon jono? Aivan. Anteeksi, 5 kaadon jono. Eli nyt Sami heittää 6. ruutu, aloittaa 6. ruudun. Sieltä lähtee. Onnekkaasti tulee. Nyt meillä on pieni käydään kyseisessä, mitä miehet ovat mieltä tässä kilpailun aloituksesta. Pasi Uotila on ottanut tässä puolivälissä tätä sarjaa niin napakan johdon. Mistä sä kaivoit tämmöisen iskun tähän alkuun? No, saattaa olla, että nuo lamput vähän kuivattaa tätä rataa enemmän, että mä heitän itse asiassa huomattavasti enemmän vasemmalta, mitä yleensä ekaa sarjaa. Ja näyttäisi pallo toimi vähän kivasti, mutta silti pieni pelko on puserossa, että yksi pikku munaisuus tulee, niin helposti tulee iso reikä kyllä. Niin sä vaihdot harjoituksen jälkeen palloa? Niin, mä vähän kokeilin siinä, että miltä näyttää. Ja aina nuo lamput pikkasen saa öljy niin sanotusti kiehumaan tuossa ja silloin pallot koukkaa enemmän. No mitä Sami? Siinä tuli harmittava 10 keilan ohiheitto. Se on ihan nyt tänään noin paikkoheitot kohdistunut aika lailla pieleen. Koitetaan tehdä kaatoja, niin saadaan vähän
Pasille vähän vastusta tuon loppuun vielä. Molemmilla, sinulla sekä vähän Pasillakin on ollut muutama sellainen, ei nyt ihan onnenkantamoinen, mutta vähän tuuriakin. No mulla nyt oli tuuri toinen ruutu, mutta niin kuin sanot, niin pikkusen eri tavalla rataa nyt pelataan, kun kertaakaan tuossa Freshillä, niin sopii periaatteessa itselle, mutta vähän semmoinen pieni epäluottamus tuo pääsisällä on, että reunaan ei saa heittää palloa, niin pientä pakottamista. Mutta sinäkin vaihdot palloa harjoittelun jälkeen. No joo, arvoin tuossa 2 pallon välillä ja aloitin taas eri pallolla, kun joka kerta Freshillä aloittanut eri pallolla, niin mennään sillä samalla kaavalla loppuun asti. No niin, ja Sami äskeisellä tuplallaan kavensi eroa ja sitä on nyt 23 pistettä tällä hetkellä, mutta Pasilla on kaatoja alle, niin hän voi taas lisätä johtoa. Pasilla on myös edelleen mahdollisuus tehdä täydellinen sarja, koska hän on 5 kaatoa alusta. Niin, ja se kannattaa tässä tietysti muistaa sekin tosiasia, että Marko Lindeman, kilpailujohtaja, on sääntöihin laittanut sellaisen pykälän, että Vuokatti Bowling antaa 300 sarjan heittäjälle 300 euroa ja Uotila on tänään 1 300 sen kuitannut. Kyllä, ja se tuli itse asiassa hänelle tosi tarpeeseen siinä aamun ensimmäisessä blogissa. Hän oli vähän vaikeuksissa ja hän 300 pääsi siinä aika hyvin peliin mukaan takaisin. Ja aivan täydellinen kaato taas. 6 kaatoa alusta. Erittäin varmaa työtä siis tällä hetkellä Pasi Uotilalla, joka oli siis tuon alkukilpailun 4. pääsi tähän loppukilpailuun. Ja niin kuin tuossa aikaisemmin sanoin, niin Uotila on pikkuhiljaa koko ajan petrannut, mennyt ihan viimeisten joukossa aina jatkoon, mutta se on merkki kokeneesta hyvästä keilaajasta. Kyllä, ja Pasilla oli itse asiassa tilanne, hän kävi jo täällä tosin aikaisessa vaiheessa pelaamassa alkukilpailun jo helmikuun puolella, ja hän ei heittänyt tällä viikolla ennen finaaliin, niin sekin saattoi vaikuttaa, että kuitenkin olosuhteet on ehkä hieman muuttunut siitä, mitä ne oli silloin ollut, ainakin mitä pelaajien kanssa on puhunut, ketä kävi täällä. No niin, nyt suuntautui aivan liikaa oikealle, eikä pallo ehtinyt tulla takaisin. Ja niin kuin hän sanoi, että pieni pelko on tuolla ja pieni munaus, niin kuin hän itse sanoi, niin tässä se nyt sitten on. Että niin aika oikealle ja siitä 2 pystyy. Tämähän on mahdollista paikata. Lähellä oli, ettei kaatunut. Pasi vaihtaa paikkoheittoon kovemman pallon, yrittää vaan heittää mahdollisimman suoraan ja osuvat tuohon vasempaan poskeen tuolta 2. keilaa. Ei osunut ja tilanne kaventui huomattavasti. Se ei kuitenkaan ollut jalkapallo, vaikka hauskasti. Näissä keilapalloissa on mitä uskomattomampia värityksiä. Niitähän pystyy käytännössä ihan minkälaisen kuvan vaan laittamaan. No, tässä nähdään tuo paikkoheitto nyt. Tiesi jo itsekin, kun lähti kädestä, että ei ollut ihan lähellä. Eli se meni suoraan päin, kun sen olisi pitänyt mennä aivan keilan toiseen reunaan, jotta se olisi lyönyt sillä keilalla. Ja nyt on Konsterin vuoro. Näin askeleet. Ja siitä. Noin. Aika ohut heitto niin sanotusti. Tämä on se, miksi laitetaan kierrettä palloon, että ohuistakin osumista tulee isolla prosentilla kaatoja. Sami jo tiesikin, että jos vajaaksi menee, niin varmasti lähtee. Niin kerro vielä tuo, mitä se ohut oikeastaan niin kuin tarkoittaa. Ohut on niin kuin, että pallo jää niin kuin vähän oikealla tuosta taskusta noin vähän vajaaksi, mutta pallossa on niin paljon vauhtia ja kierrettä, että kun keilat lentelee ympäri lavaa ja kaato siitä. Käytännössä Sami siirtyy pisteen johtoon. Kyllä, tuo niin sanotusti tyhjä tuossa 7. ruudussa aiheutti sen, että näin Konsteri pääsi ihan niukasti niskan päälle. Näin nopeasti nämä tilanteet muuttuvat. Siinä oli hyvä kuva siitä, kuinka tuota palloa todella tarkasti asetetaan. Jälleen hyvän näköinen heitto. Ehkä yksi parhaista Konsteri-heitoista tässä erässä, tai tässä sarjassa. Vähän niin kuin Pasillakin aikaisemmin, että ihan aavistuksen vajaa osuma, mutta 6 hoitaa homma. Ja tämä on myös kierteen aikaan sama, kun pallossa on paljon pyörintää, niin keilat liikkuu paremmin. Ja näki taas, että samalla tavalla kuin Pasilla, niin 6 tulee tuolta seinästä ja rännistä vielä ylös. Ja vähän vajaastakin osumasta tulee kaatu.
Ja näin ollaan sitten jo Uotilan osalta 8. ruudussa. Edellisessä siis jäi tuo kymppikeila pystyyn. Ilme on keskittynyt, tarkka. Siitä lähtee, ei jaksaa nousta. Nyt ei tullut kutosesta enää apuja, Joo. vaan kymppikeila jäi pystyyn. Tässä oli just se toinen, kun Samilla jäi se, että kutonen meni lujaa ympäri kymppikeilasta, niin tässä näkyy, että nyt jää vähän enemmän vajaaksi. Ja ihan ei vauhtia kierre riitä, että kutonen jää tonne ränniin ja kymppi jää pystyyn. Ja Kutoskeila tekee siellä pienen kopauksen, mutta ei riitä aivan isku kaatamaan tuota kymppikeilaa. Ja jälleen Uotila ottaa tuon niin sanotun paikkopallonsa, joka on hauskasti jalkapallon malliin väritetty. Uotilan suosikkijoukkue on muuten Everton, jos joku ei sitä tiedä. Pasi on tosi iso urheilufani kaikille urheilulle. Kyllä. Varmaakin varmempi kymppipaikka, joka monelle keilaajalla on erittäin vaikea. Niin kuin seiskakin, eli nuo nurkkakeilat siellä. Ne on ne vaikeimmat. Siinä tilannetta ja nyt Pasin kyllä pitäisi saada kaato tähän 9. ruutuun, että hän pystyy saada vähän painetta Samille. Samilla on nyt peli omissa käsissä, jos hän tekee loput kaatoon, niin hän voittaa pelin. Koska Pasin maksimi on 256 ja Samilla 267. Uotilalla ei tässä vaiheessa ole mitään muuta mahdollisuutta kuin tiesi, kun lähti kädestä, että menee niin sanotusti paksuksi. Kyllä, aika harvinainen virhe Pasilta nyt. Tavallaan kun äsken heitti liikaa oikealle tässä vasemmanpuoleisella radalla, niin nyt lähti aivan liikaa. Ei ollut menossakaan ulospäin. Tiesi itsekin saman tien, kun lähti pallo kädestä, että metsään meni. Tilanne muuttuu nyt. Pasin maksimi on enää 2-4-4. Konsteri vastaa tuon 9. ruudun, koska se on Uotilalla tällä hetkellä täynnä. Ja siinä tuo Konsterin rivi. Siellä tuo ainut yksi epäonnistunut paikko, jolloin kymppikeila jäi pystyyn. Tässä näki hyvin, minkälaisia erilaisia tyylejä keilailijoilla on varmistautua tuohon heittoon. No, nyt Samilta huono heitto. Tämä kans käsi kääntyy siellä, niin kuin itsekin näyttää elekielellä, että käsi kääntyy aivan liian aikaisin ympäri pallossa irrotushetkellä ja ei lähtenyt ulospäin lainkaan. Ei lähellekään riittävän oikealle mennyt pallo tuolla radan loppupäässä ja vain kutonen ja kymppi pystyssä. Periaatteessa helppo paikka, koska kympille on tuollainen niin sanottu apukeila siinä, että kun se osuu siihen kutoseenkin, niin silloin keilat lähtee. Ja kyllä ne lähti pallolla molemmat, niin kuin keilaajat sanoo. Siinä voisi käyttää tilannetta, että vähän kutosen sivuunkin se voisi osua. Viimeinen ruutu pelaamat ja Sami johtaa 1 pisteellä. Ja molemmilla on paikko alla. Eli ei tämä tämän jännemmäksi olisi voinut mennä. Hirveästi. Jos Sami tekee 3 kaatoa, niin hän voittaa, muuten avaimet jää Pasin käteen. Ja Sami Konsteri on se, joka tuon kymppiruudun avaa. Samihan oli korkeammin sijoitettu, niin hän sai päättää kumpiin päin menee. Hän valitsi, että hän lopettaa ensin. Siinä muuten Uotila takana tätä nuorta keilaa ja polvea. Muun muassa Tomas Käyhkö, tuo hoikempi näistä miehistä. Ja Kaaron Salomaa sitten toinen. Se oli hyvä heitto. Joo. Siinä on kyllä huippukeilaaja näkee, milloin se pallo lähtee oikeaan paikkaan. Ja hän tiesi jo, kun irrotti kädestään, että nyt tulee kaato. Tässä kohtaa jo. Joo, näki selvästi, tiesi, että nyt lähti oikeaan suuntaan. Tosiaan Sami Konsteri, hän on ollut pitkään, 39-vuotias, nykyisin joukkueen valmentaja. Hänen huippuvuosiaan silloin aktiivikeilaajana ovat yli 10 vuoden takaa, kun hän voitti maailmanmestaruustrion hopeaa Petri Mannosen ja Lasse Lintilän huippukeilaajien kanssa. EM pari hopeaakin tullut
Aalborgista 2001. Hän oli All Eventsin 2 silloin. Ja sama, ei, kyllä, sieltä tuli keila ja kyllähän tässä nyt näyttää siltä, että nyt Konsteri on se, joka tässä jatkaa. Ei ole, vielä tarvitsee yhden kaadon. Joo, tässä. Kyllä se tarvii, koska Uotilalla on ne 3 kaatoa. Vähän jää vajaaksi, mutta 1 menee toiseen seinään ja hoitaa talkkarin hommat ja 10 nurin. Eli nyt jos Sami tekee kaadon, hän voittaa. Jos ei, niin Pasille jää mahdollisuus ainakin tasapeliin, jos Sami saa 9 pois. Eipä juuri tasaisempi olisi voinut näiden 2 kokeneen keilaajan välieräkamppailu olla. Sami Konsteri vastaan Pasi Uotila. Konsterin viimeinen heitto lähtee. Ja se on kaato ja samalla ratkeaa tämän parin voitto. Sami Konsteri voittaa. Pasi Uotila on toki Uotila vielä heittää omat heittonsa ja Hieman kävi onnea, että vähän oli paksu osuma, mutta niin sanotusti 4 syliin ja Sami pääsee jatkamaan peliä. Tässä nyt on Samille iso etu, kun hän on saanut pelata tässä sarjan ja seuraavaksi peliin tulevalla Niko Oksasella on vaan 2 harjoitusheittoa kummallakin radalla. Niin tässä on aina vähän etua, kun on saanut jo olla tässä pelaamassa. Vähän siinä Uotila hauskutti yleisöä, vaihtoi pallon tuohon ensimmäiseen 10-ruudun heittoon ja heitti toisen, joka oli kaato ja sitten heitti paikkopallolla toisen ja nyt taas heittää tällä ykköspallolla tuon paikon. Komean paikon tekeekin, mutta valitettavasti vain häviää tämän finaalin tai tämän ensimmäisen finaalikamppailun 1 pisteellä. 11. Anteeksi, 11 pisteellä eikä 1 pisteellä. Näin, Pasi Uotila sijoittuu Vuokatti Experience keilailuturnauksessa 4. Eikä nyt ihan ilman rahoja tarvitse täältä lähteä. 1500 € plakkariin 4. sijasta. Tässä on melkoiset palkintosummat. Yli 20 000 € on palkintorahaa kaiken kaikkiaan jaossa, eli kaikki 16, jotka 16 parhaan joukkoon, 32 parhaan joukkoon ylsivät, saavat jonkinlaisen rahapalkinnon. Niin. Kyllä, viimeinenkin finalisti sai vielä 400 €, niin sen takia on yksi iso syy, miksi tämä kilpailu on niin suosittu, että finalistikin saa aika paljon rahaa. Siinä taustalla Konsterin maajoukkueen valmentajakaveri Jarmo Ahokas, joka vaikuttaa Lahdessa. Kyllä. Hän on meiltä päin, niin sanotusti Lahdesta. Niinhän ne lahtelaiset tuppaa sanoa. Kyllä. Kuvissa vilahtaa paljonkin näitä suomalaisia nuoria keilailulupauksia ja siellä Sanna Pasanen muun muassa tuossa keskellä kauniissa huivissa. Kyllä, dominoinut naiskeilailua aika hyvin. Oli Paul Master Openin 3. tuossa tammikuussa. Eikä mahtanut sitten kuitenkaan näille singaporelaistytöille. Ja tässä mallia huippukeilailusta Suomessa tarjoilijana Sami Konsteri, Pasi Uotila. Näin tulevat sitten jo esittelyt. Seuraavatkin keilaajat. Toki Konsteria tässä ei tarvitse pahemmin esitellä hänen taitojaan. Olemme saaneet tässä ihailla jo ensimmäisen sarjan aikana. Nyt sen sijaan tässä lähikuvissa
nuori alle 20 Niko Oksanen All Stars. Kouvola on hänen seuransa tuore Euroopan mestari junioreista. Pääsiäisviikollahan Oksanen saalisti All Eventsin voiton. Hän on voittanut myös 2016 tuon All Eventsin. Hänellä kaikkea taitaa olla peräti kolme voittoa Euroopan mestaruudessa. Oli singlessä 2, joukkueessa 2, parikilpailussa 3. Jesse Ahokkaan kanssa joukkuekilpailussa 2. Kaiken kaikkiaan taisi laskea nopeasti, niin hänellä näitä juniorien arvokisamitaleita on jo 20. Kyllä, vaikka on nuori ikä, mutta hänestä on tullut todella hyvä keilaa ja todella tekninen ja todella paljon kierrettä ja vauhtia pallossa. Ja isä Mika näkyy siellä takana. Kumpikohan jännittää enemmän? Niin, isä vai poika? Niko Oksanen tosiaan on tämän hetken ehdottomasti paras suomalaisista näistä nuorista keilaista, eikä velipoika Joni, muutaman vuoden vanhempi, ole juurikaan huonompi. Niukasti jäi ulos 8 parhaan joukosta. Taisi olla juuri Uotila, joka Joni Oksasen pudotti. Kyllä, siinä ihan viimeisiin ruutuihin meni, että Joni ei saanut kaatoa viimeisen ruutuun ja Pasi sai ehjän, niin se oli alta 10 pinnaa ero siinä vaiheessa. Oksasen suku Kouvolastaan on ihan tällaista kuulua keilailusukua. Nikon ja Jonin isoisä jo Kelloseppä Kouvolasta oli keilaaja ja isä Mikallahan on melkoiset meritit myös keilailussa. Joten kyllä, hän on pärjännyt, hänellä on tosi pitkä ura takana ja pärjännyt todella monessa kisoissa hienosti ja edelleen poikien kanssa keilaa, että vaan pojat on mennyt vähän ohi. No niin on, koska isäkin oli alkukilpailussa mukana, mutta ei selvinnyt 32 parhaan joukkoon. Sami Konsteri, 39-vuotias keilailuyrittäjä. Oho, tätä en muuten itse pysty koskaan tekemään, mutta olen huomannut, että Jouni Helminen sen pystyy erittäin valitettavasti tekemään. Välillä unohtaa, että mitäköhän mä olin tekemässä, että otetaan suurestaan. Ei tätä kyllä myös kovin useasti näe. Ei, varsinkaan noin myöhään, kun moni ei pysty ottaa noin myöhään enää. Siinä voi käydä huonosti, ja pallo lähtee jo kädestäkin irti. Samihan on vähän perfektionisti, niin ei ollut tyytyväinen tuohon lähestymiseen. Päätti yrittää uudestaan. Siellä sormet sopivasti reijissä ja siitä aivan nelosmerkin vierestä paksuna menee ja sinne jäi 3, 6, 10. Samilla oli tässä pieni tauko siinä aikana, kun Niko harjoitteli. Ja taas kerran ei oikein luottanut palloa, että uskaltanut heittää sitä riittävästi ulospäin. Tämä ei ole nykypäivänä mikään helppo kuvio paikata. Kyllä, vaikka se periaatteessa, sitähän puhutaan, että se on kuin kotireijän paikko. Kotireikähän on se 30. Kyllä. Siinä on sitten apuna kuitenkin tuo 6 siellä välissä. Yleensä pelaajat heittää tämän paikkopallolla, mutta Sami lähtee paikkaamaan avauspallolla ja tekee sen onnistuneesti. Pallo osuu jokaiseen keilaan. Kyllä. Kyllä se oli täydellinen paikko, niin kuin sanotaan. Eikä tuo välttämättä mikään tosiaan helppo ole sieltä nurkasta. Vähän tuon vauhdin kanssa. Pieniä tasapainovaikeuksia tuossa viivalla, mutta pysyi viivan tällä puolella kuitenkin. Ja sitten Nikon ensimmäinen heitto. Ihan sama kuvio. Toisinto. Muuten kun puhuttiin äsken näistä naisesta, joka dominoi tällä hetkellä suomalaista naiskeilailua, eli Sanna Pasasesta, hän edustaa Porin Giant-seuraa, niin Sami Konsteri, hän on hänen valmentajansa. Kyllä. Tässä nähdään, miten hauskoja värityksiä näissä keilapalloissa voi olla. Biljardipallo numero 15. Joo. Tosiaan Niko heitti paikkopallolla ja siinäkin pallo osui kaikkeen ja peli tasan ensimmäisen ruudun jälkeen. Ja se kolina kertoi siitä, että pallo kulki niin sanotusti näiden reikien kautta, siitä tuo kolina. Sitä itse asiassa aika useilla paikkoheitoissa, aika hyvillä keilaista aika usein tapahtuu, kun paikkoheitto yleensä yritetään heittää mahdollisimman suoraan, kun ei tarvitse muuta kuin osua.
Että se, että jos avausheitto kolisee reikien päältä, niin se ei ole kovin suotuisaa. Ja Niko Oksanen, toinen heitto. Huomattavasti parempi. Nythän luotti ja sai pallon menemään ulospäin. Tuossa näkee jälleen kerran, miksi laitetaan pyörintää palloa. Että vähän vajaa osuma, mutta ei Keilalla ollut mitään mahdollisuutta. Oksanen on kuitenkin vaihtanut palloa siitä edellisistä sarjoista, kun taisteltiin paikasta 4 parhaan joukkoon. Ja itse asiassa harjoituksessa näytti, että hän kokeili 2 eri palloa, mutta päättyi tähän vähän himmeämpi pintaiseen palloon, mikä myös vähän tasoittaa ja ottaa vähän aikaisemmin kiinni, niin kuin oli äskenkin puhetta. Nyt Samikin vaihtaa palloa. Sami ottaa huomattavasti liukuvamman pallon. Eli kiiltävämmän pallon. Ja myös niin kuin painolaataltaan huomattavasti liukuvampi pallo. Ehkä hän ajattelee, että radat on sen verran jo kuivunut tässä lampuissa, että voi ottaa tämän hieman miedomman välineen. Täydellinen kaato. Tällä itse asiassa Sami suurimman osan isoista sarjoista on tehnyt juuri tällä pallolla, mikä nyt on kädessä. Varsinkin tuossa, kun on pelattu vähän viimeisiä sarjoja blokeista, kun radat ovat jo kuluneet, niin tämä on kyllä ollut paras reaktio, mitä tässä hallissa on ollut tällä viikolla. Siinäkin kyllä mentiin vähän niin sanotusti reikien päältä, kun sen verran kolinaa kuuluu, ainakin muun korviin. Se saattaa välillä myös tulla leimoista, jos osuu leimoilla tai sarjanumeroilla, tulee pieni kolina siitä. Samillahan on aika pieni kehä itse asiassa. Eli tarkoittaa sitä, että pallon pyörintäkehä on kohtuullisen kaukana sormista, mikä tietysti auttaa siihen, että se liukuu paremmin alkupäästä läpi. Mutta peli on edelleen tasan. Kyllä molemmat heittivät kaadon toiseen ruutuun, kun ensimmäinen molemmilla paikko. Näitä heittoon valmistumistyylejä on paljon. Konsterilla omanlainen ja tämän heiton onnistuminen oli huono. Tämä meni vähän kokonaan karkuun kädestä ja liikaa oikealle. Kuvasta näkyy, niin tiesi heti mitä tuli tehtyä. Ja 2-10, nyt on 4 kaverina. Tämä on sama, mikä Pasille jäi edellisessä sarjassa. Katsotaan, onnistuuko Sami paremmin paikossa. Näitä paikkoja kyllä ei onnistu. Meni liikaa tuonne vasemmalle. Vielä 2 hukkapinnaa, kun tuli vain 7 ja 1. Näin Niko siirtyi 14 pisteen johtoon. Ihan pelkästään tuolilla istumalla. Sekin on mahdollista keilailussa, kyllä. Jos tosiaan tuo joskus voi jopa voittaa tuolilla istumalla. Kun toinen tekee tarpeeksi huonoa työtä. Nikon ensimmäinen heitto oli aika paksu tällä puolella. Niin, nyt hän heittää tällä toisella, missä jäi se siipi. Ja siitä peruskorjaus ja vähän enemmän ulospäin ja pallo ei sitten kääntynytkään takaisin. Niin sitten mietitään, että mitä seuraavaksi. Ei kuitenkaan ole niitä vaikeimpia paikattavia tuo keila, joka sinne jää. Ei jäänyt kasia tonne taakse, ja pelkkä 2, niin tämmöinen pitäisi olla aivan rutiinijuttu. Et silloin kun tosiaan, jos 8 olisi ollut takana, olisi puhuttu niin sanotusta poliisista, joka siellä takana väijyy, mutta näin ei käynyt. Niko aivan varma paikka. On siinä tuossa Niko Oksasen pallossa aivan huikea tuo kierre. Mä en ole ihan varma, kummalla on enemmän, Samilla vai Nikolla. Samin mä oon joskus mitannut laitteella. Mä tiedän, mikä on Samin pyörintämäärä. Se oli noin 500 kierrosta minuutissa ja Niko voi jopa olla vähän enemmän. Kaikki kunnia tälle nelikolle, mutta harmi, ettei tullut yhtään 2 käden keilaajaa. Tähän olisi saatu sopivasti vertailtua, että millaista se 2 käden. Pyry Puharinen, joka on näitä meidän suuria lupauksia, me vasta 14-vuotias Grangula Bowlerin heittäjä, myös näitä EM-mitaleita ottanut. Hän kiristeli hyvin vauhtia, ei aivan riittänyt paukut tänne loppuun asti. Ei, hän oli hyvää vauhtia, varsinkin toinen blokki oli Pyrylle vähän vaikea, mutta se toinen blokki alkoi hyvin. Ekassa hän jäi vähän liikaa jälkeen. Hän aloitti toisen tosi lujaa, mutta sitten viimeinen ratapari aiheutti vähän ongelmaa. Täällä tulikin sitten jo aivan täydellinen osuma. Vasen rata on selvästi Nikolla hallussa, mutta oikealla on nyt ensiksi paksuksi ja sitten vajaaksi. Mutta sitten tuolla toisella, eli kutosradalla hän tuntuu viihtyvän.
Mutta Niko johtaa edelleen 14 pistettä tuon Samin tyhjän ansiosta. Ja näin Konster lähtee omaan heittoonsa. Paljon parempi, että vähän sekin jäi vajaaksi, mutta jälleen kerran Kutonen tekee työnsä ja selvästi nyt on luotto paremmin tällä puolella kuin toisinto ja monta kertaa samanlainen osuma. Ja varsinkin täällä on jossain määrin näkynyt, että ne, kenellä on ollut pyörintää pallossa, niin on kyllä saanut myös selvästi eniten kaatoja, mikä nyt on aika usein nykyään. Joo, nyt molemmilla 4 ruutua heitetty. Nyt onkin sitten Samilla jo aika tärkeä heitto. Hän on 14 perässä ja ei ole osunut tällä vasemmalla puolella taskuun vielä lähellekään tässä sarjassa. Näin hän hakee vartaloon oikean asennon ja lähtee siitä liikkeelle. Ja sinne 4-merkin viereen tulee vähän paksuna menee. Osuu ykköskeilaan. Kyllä, ja vähän paksu osuma nyt pallo ei väistä yhtään. Nyt pallohan pitäisi viedä 1, 3, 5 ja 9 keiloista, mutta tässä näkee, että ei ihan mennyt riittävästi ja pallo ei väistä yhtään, vaan jatkaa edelleen vasemmalla eikä osu 9. Ja näin 9 pystyssä. Ja paikolla ero pysyy, koska Samilla oli kaato alla, niin paikolla ero pysyy samassa 14 pisteessä. Tällä kertaa osui. Paikko ei tuo varmempi voisi olla. Sinänsä hauskaa, että pelaajalla nyt on eri radat hallussa. Samilla on oikea rata hallussa ja Nikolla on vasen rata hallussa. Ja mutta nyt Nikola kaato alla ja mahdollisuus kasvattaa johto 24 pisteeseen kaadolla. Ja luottaa edelleenkin tuohon samaan palloon se, jolla hän aloitti. Vähän vajaa osuma. Nyt ehkä saattaa olla, että Nikolla on jo vähän liian tarttuva pallo, koska mä olisin ajatellut, että tämä olisi kääntynyt takaisin, mutta ilmeisesti pallo tekee jo liikaa alkupäässä työtä ja eikä ole enää energiaa lopussa kääntyä. Koska se vähän niin kuin näyttää, että tulisi, mutta ei sitten kuitenkaan. Vähän niin kuin oikaisee nimenomaan lopussa. Oikaisee lopussa ja se on vähän merkki siitä, että saattaa olla vähän liikaa kitkaa pallossa tällä hetkellä. Mielenkiintoista nähdä, vaihtaako hän tälle puolelle palloa. Nyt on peräkkäiset keilat. Hienosti Niko hoitaa vuoren varmasti ja pitää tuon 14 pisteen johdon. Aika vaikea. Tämä on nyt vaikea nyt, kun siinä on toi takakeila. Niin. Mutta tästä nähdään, että sopivan paksuna lyö tuohon etumaisen keilaan ja jyrää sen takimaisen sieltä pois ja samalla ottaa sen. Tämähän nykyään käytännössä kaikki paikkaa nykyään avauspallolla, kun on peräkkäiset keilat, koska sillä saa paljon enemmän osuma-aluetta. Kun paikkopallolla, niin. Joka pyörii akselissa ympäri suoraan. Kyllä, koska silloin se väistää paljon enemmän. Niin jos avauspallolla osuu edes johonkin puolelle oikeaan keilaan nykypallolla, niin sitä aina melkein lähestulkoon aina tulee paikko. Ja siellä sopivasti nyt Mika Oksanen sinisessä paidassa siellä takana seuraa poikansa työskentelyä, joka nyt Nyt on molempien pelaajan kannalta on tärkeää, että haastattelu. Molempien pelaajien kannalta on nyt tärkeää, että he pitävät sen radan hallussa, mikä heillä on. Niin, sarjan puolivälissä. Niko Oksanen 14 pinnan johto. Miten se pidetään loppuun asti? No, pidetään hyviä heittoja toi toinen rata haltuun, eiköhän siitä. Mikä siinä tuossa Helmisen Jouni kanssa totesi, että ei nyt oikein Nikolla tämä toinen puoli ole hallussa? Joo, pallo menee vähän pidemmälle siinä, mutta eiköhän seuraava heitto keksitä ratkaisu. Mietitkö yhtään pallon vaihtoa tässä? No ei lähdetä palloa vaihtamaan. No, miten Sami, miten mies jaksaa? Alta vastaajana taas painetaan, kokeillaan hinuttaa tuot perälle. Mä vaihdan palloa tuossa toiseen ruutuun ja oli jo edellisessä matsissa vähän mielessä, mutta onneksi se vaihtanut. Ja tietty yhden tommosen munausheiton tuohon vetäisen väliin, mutta koitetaan taas pitää
loppu urheilumielellä. Niin, sulla oli vähän toinen rata sitten, se huonompi rata kuin Nikola, teillä oli vähän ristissä. Hyvin, meillä on hallus yhdessä, että katsotaan nyt kumpi keksii toisen radan sitten. No mitä se tuolla pallonvaihdolla niin kuin haet? No vähän tuntui siltä, että joutui heittämään niin kovaa ja se ei nyt tässä kohtaa päivää enää kyllä ole paras vaihtoehto. Kokeilla heittää vähän rennommin, niin vähän miedommalla pallolla. Niin. No niin, siinä vielä muutama ruutu jäljellä ja ei kun menoksi. No niin, ja peli jatkuu. Sami tulee vuoroon ja hänellä on nyt parempi rata seuraavalla heitolla, mutta hän on kuitenkin 14 pistettä jäljessä. Niin kuin äsken sanoin, nyt on erittäin tärkeää, että kummankin onnistuu niillä radoilla, mitkä on hallussa, jotta saa mahdollisuuden keksiä toiselle puolelle ratkaisua. Ja Sami Konsteri tässä näin lähikuvassa ottaa tiukkaan katseen. Siellä vilahti myös takana Pasi Määtän kasvot. Mies jäi pikkuisen tämä kainuulainen pois finaalipeleistä, mutta Sami Konsteri painaa kyllä oikein kunnon taskuosuman. Ei se kyllä ehkä paras mahdollinen ollut, mutta toi kuitenkin toivotun tuloksen. Kyllä, koska nyt näytti vähän siltä, että ottaakohan pallo riittävän aikaisin kiinni. Jälleen vajaa osuma, mutta kun pallossa saa vauhtia pyörintää, niin nyt pääsee tuulettamaan. Nyt aletaan nähdä kunnon tuulotuksia. No miksei kannattaisi, koska nyt taistellaan jo kuitenkin 2,5 tonnista, että vähintään 2,5 tonnista, nimittäin tämän parivalikon voittaja kuittaa tuon 2,5 tonnia varmuudella, mahdollisesti jopa 4 tonnia, jos pystyy sitten voittamaan Jari Ratian, mutta sinne on vielä matkaa. Tuo on toiseksi viimeinen yritys tällä radalla, että joko salat ratkeavat. Näköjään. Kyllä. Se oli huomattavasti parempi heitto. Jälleen kerran vajaa osuma, mutta niin kuin oli puhetta, näille herroille niistä tulee kyllä aina kaatoja. No. Ei hän ollut itsekään ihan nyt niin varma siitä. Ei ollut ja jo aika vajaaksi. Ei paljon tarvinnut mennä pidemmälle, niin olisi taas ollut 20 pystyssä, mutta hän kavensi johdon nyt 4 pisteeseen. Tosin Nikola on kaato alla ja hän voi palauttaa tilanteen 14. Eli hänellä nyt 7. ruutu. Niko Oksanen, All Stars Kouvola. Ja sama juttu kuin parilla erillisellä, että ihan ei pallo tule takaisin ja nyt jäi 2 ja 8 pystyyn. Eli nyt ollaan siinä tilanteessa. Tämä on niitä vaikeita paikkoja. Noin nähdään, kuinka se vajaa syntyy. Tämä oli just se, mikä oli tosi lähellä, ettei Samille käynyt äsken näin, mutta se otti sen verran enemmän kiinni. Kun Samilla on miedompi pallo kädessä, niin se jaksaa tehdä loppuun asti. Ja niin sanotusti ykköspallolla lähtee Oksanen tätä paikkaamaan. Ja varma paikka. Kyllä. Pallo pyörii niin vinhasti lyödessään tuohon etumaiseen keilaan, että siinä ei jää mitään muuta mahdollisuutta kuin se takimainenkin. Nätisti sen pallo sieltä nousee saavuttaessaan tuon keilaradan kuivan osan ja paukahtaa. Tässä tilannetta, eli tosiaan Niko johtaa 4 pistettä, mutta Samilla on nyt tupla alla. Niin Samilla on periaatteessa avaimet omissa käsissä tällä hetkellä, vaikka on perässä, kun hänellä on tupla alla. Eli 2 periaatteesta kaatua. Kyllä. Nyt on sitten tämä Nikon parempi rata. Eli ollaan 6. Oi. Nyt jäi paha reikä. Nyt ottikin pallo tosi paljon kiinni ja tätä nyt ei paikata kuin elokuvissa 4-6. Kannattaisi ottaa ehdottomasti 2 keilaa pois, koska silloin hukkapinnat ovat tasan, niin silloin ero ei ole kuin tasan 10 pinnaa. Hän yrittää heittää lujaa ja toivoo, että keilat pomppisivat, mutta näillä koneilla ne ei kyllä pompi. Joo, sellaisiakin tilanteita on nähty, että lujalla heitolla vallin kautta joskus saattaa tulla takaisin, mutta tosiaan näillä keilanpystyskoneilla tosi harvoin. Siellä on sen verran pehmeitä kuin nuo reunat. Joo, ja siellä on semmoinen matto, joka ottaa suurimman osan liike-energiasta, että ne ei vaan oikeasti pompisi sieltä. No se on toisaalta ihan oikein.
Kyllä, se on oikeudenmukaista. Mutta nyt on tosiaan Samilla. Jälleen omissa käsissä niin kuin edellisessäkin ottelussa. Kyllä. Ja nyt on Pasi Uotilaa vastaan. rata, joka on ollut hallussa tähän mennessä. Ja pysyy. Se oli täydellinen suoritus. Siinä ei jäänyt keiloille sanottava. Noin ero on sitten 20 pistettä, eli Nikon maksimi on tällä hetkellä 206. Ja siihen tosin Samin pitää kyllä yksi kaato tehdä vielä 206. Se oli aika ratkaiseva tuo äskeinen reikä. Kyllä, se muutti tilannetta, kun se oli vielä Nikon paremmalla radalla. Koska hän ei ole vielä tehnyt kaatoa tuolla oikealla puolella, missä tulee 9. ruudun heittää kohtaan. Jari Ratia, joka oli tuon peruskilpailun voittaja, hänhän saa edelleenkin huilata ja katsella vaan, miten kaverit heittelee ja valmistautua sitten siihen grande finaaleeseen. Nyt oli huono heitto. Kyllä. Ja jäikin vähän ovelan näköinen. Se on kotiportti, jossa on sitten vielä 9, joka vaikeuttaa sitä huomattavasti. Siellä takana. Tän joutuu väkisinkin paikkaa avauspallolla, koska muuten 9 ei saa paikkapallolla millään. Sami lähteenkin sitä avauspallolla yrittämään. Joo. Se olisi vähän helpottunut, jos 6 olisi sinne väliin jäänyt, mutta... Mä on kyllä ihan paikattavissa. Aika usein tästä paikka tulee. Ei tullut. Liikaa osui päälle. Olisi pitänyt vähän ohuempana osua tuo kolmoskeilaan. Kyllä, menee nyt aivan liian vasemmalle tuohon, että pallo ei väistä riittävästi. Noin ero on sitten enää 5 pistettä. Joo, näin se vaan. Ja nyt avaimet on Nikon käsissä, koska hän saa, jos hän tekee 4 kaatoa 206 ja Samin maksimi on enää 201. Joo, näin se vaan menee. Nyt Niko vaihtaa palloa tälle puolelle. Ja tällähän mielestäni on heittänyt. Joo, Jouni Helminen, olisikohan sun mielestä pitänyt vaihtaa aikaisemmin? Ja mun mielestä olisi jo, koska näkyy selvästi, että se ei vaan jaksanut tehdä enää. Katsotaan nyt aika rohkea ratkaisu tehdä se tähän kohtaan. Ja näin lähtee Oksanen. Ei auttanut, meni paksuksi tämäkin heitto. Se ei nyt mennyt kyllä hirveästi oikeallekaan, mutta nyt näki, että pallolla olisi taas paljon enemmän energiaa. Se teki tosi nopean tai tosi voimakkaan liikkeen lopussa. Vähän oikein niin kuin koukkasi, menee tosi suora ja siitä lähtee tuo nousu. Ja tämä on se niin sanottu kotireikä oikeakätiselle. Kyllä, nyt ei ole sitä 9, niin tämä 9 siellä takana, mikä Samilla on, tämä nyt on huomattavasti helpommin paikata. Niko lähteenkin sitä paikkopallolla paikkaamaan. Ja paikkaa sen. Pitää itsensä pelissä mukana. Ero on edelleen 5 pistettä. Tilanne on melkein se, että se mitä Niko tekee 10, niin Samin pitää tehdä myös, että Sami voittaa. Molemmilla siis nyt 9 ruutua pelattuna ja Konsterilla on tuo missi, niin sanottu missi 9. Kyllä, koska jos Niko tekee 3 kaatoa, hän saa 196 ja siihen vaaditaan sitten Samiltakin 2 kaatoa. Niin, tässä on vastassa nuoruus ja kokemus. Todella hyvä heitto tärkeäseen paikkaan. Nyt tällä hän pakottaa Samin jo tekemään ainakin ehjän ruudun. Nyt luotti palloon ja vajaa osuma ja jälleen keilat lentelevät joka puolelle. Niko Oksanen on niitä pelaajia, jotka ei kovin rajusti tunteitaan näytä. Aika tyynesti pelaa. Kyllä se saa pieni heristys tulee. Mutta... Välillä tulee ihan oikein kunnon tuuletukset, kun on oikea paikka sille. Yksi tärkeä osa on pitää tunteet kurissa pitkän päivän aikana, koska tulee ylä- ja alamäkiä. Niin... Eilenhän pelattiin todella pitkä päivä 10 ilta myöhään lähes 12. Oi, ja sieltä tuli toinen kaato.
No niin. Olin kuulevinen kyllä isä Mikan äänen huutavan katsomusta, että hei! No käytännössä jos hän saa 6 keilaa pois ylimääräisellä heitolla, niin pakottaa Samin tekemään 2 kaatoa kymppiruutuun. Jälleen tosi hyvä heitto tärkeäseen paikkaan. Vähän vajaa, mutta kun pallossa on kierrettä, niin tulee kaatoa. No olihan niin, siinä. Ja sieltä tuli tuuletusta. Niin kuin sanoin, oikeassa paikassa. Tärkeässä paikassa. 6 keilaa tällä heitolla, niin vai Samilta vaaditaan 2 kaatoa. Jaha, sieltä lähti vain 7 pois, eli jäi toi siipi oikealle, mutta... Sillä ei oikeastaan ole merkitystä. Se on sarjaksi 193 ja tosiaan Sami nyt tiukan paikan edessä, 2 kaatoa. Tosin Sami on nyt kyllä hänelle paremmalla radallaan. Hänellekin vain 2 epäonnistunutta ruutua, joista tuo niin sanottu missi tullut. Kiire on. Ei jaksanut ja reikä tuli. Aivan liikaa oikealle suuntautui heitto, eikä pallo ottanut riittävän aikaisin kiinni. Tässä kun aina puhutaan siitä reiästä, niin sanois Jouni ihan tarkalleen, mitä reiällä siis tarkoitetaan. Ykköskeila pitää ensin Ykköskeila pitää olla pois ja sitten siinä pitää olla, mitenköhän se nyt oikeasti sanottaisiin, keilojen välissä pitää olla niin kuin yli pallon. Itse asiassa 90 olisi reikä, mutta siitä pallo ei mahdu välistä. Niin. Hyvä kysymys. Joo. Eli kuitenkin vierekkäinen keila pitää olla pois. Kyllä. Joo, ehkä se on se. Sillä nyt ei pistelaskun, se on vaan sanonta, että pistelaskun kannaltahan sillä ei ole merkitystä, vaan puhutaan reistä. Kävikös niin, että... No niin, kun ei saanut, sinne jäi tuo reikä. Olisihan Konsteri voinut sitä yrittää. Kyllä sitä yrittikin, mutta ei tullut paikkaan toista, sillä ei ollut merkitystä. Käytännössä merkitystä, niin tässä tulee ilmeisesti tuo näitä huippuheittoja. Ja näin olette, hyvät Yle Areenan katsojat, sitten todistamassa sitä tapahtumaa, jossa ratkeaa Vuokatti Experience keilailuturnauksen voittaja, nimittäin kilpailu huipentuu Jari Ratian kokeneen 37-vuotiaan tässä harjoitusheittoa heittävän keilaajan ja sitten nuoren vasta 18-vuotiaan Niko Oksasen kesken. Ratia on heittänyt tämän päivän melkoisen varmasti, keikkunut koko ajan tuossa karsinnassa siellä sijoilla 1-3 kutakuinkin. Joo, ihan aamu ei lähtenyt käyntiin. Ensimmäinen sarja oli 159. Joo, tosiaan se oli. Mä vielä kävin häntä jututtamassa ja joku sanoi mieleen, että miksi sä menit laittaa Ratia jumiin ennakkohaastatteluun. Hän vielä kertoi, että hallussa on ja niin. Sitten tuli 159. Tosiaan hän kyllä korjasi sen hienosti, koska seuraava sarja oli 279. Ratia edustaa lahtelaista Bay seuraa. Eli on niitä
Lahden miehiä. Lahden miehiä, Lahden kyllä. miehiä. Tosin on ProShop keilahalliyrittäjä pääkaupunkiseudulla. Tapiolan halli sekä taitaa Sellon halli. Sellon halli nyt tämän vuoden alusta. Ostivat liiketoiminnan Kimmo Lehtoselta, joka vähän vähensi työn taakkaansa. Joo. Ymmärrän hyvin. Niin sinä itse yrittäjänä tiedät, että miten työlästä se homma kaiken kaikkiaan on. Nämä seuraedustuksethan ovat hyvin väliä, eli keilaaja edustaa, Kyllä. Saattaa olla, että kotipaikan ja edustavan seuran välillä on satojakin kilometrejä. Kyllä se on muuttunut aika paljon. Jos mennään ajassa taaksepäin, yleensä heitettiin oman kotikaupungin seurassa, mutta nykyään ne ovat aika NS-sekaisin nyt. Tässä näette tuon kaavion Sami Konsteri välillä ensimmäinen, sitten Konsteri eteni seuraavaan vaiheeseen. No siinä on mennyt Uotilan nimi nyt kyllä väärään paikkaan, eli se oli Konsteri, joka eteni siihen Oksasta vastaan ja nyt sitten Oksanen kukisti Konsterin ja Toistaiseksi pudotuspelit eivät ole muuttaneet järjestystä. Aivan oikein, se on hyvä huomio, nimittäin tässä järjestyksessähän oltiin, eli Ratia oli 1, Oksanen 2, Konsteri 3 ja Uotila 4, eli näin tällä lailla tässä nyt mennään. Koska toihan oli viimeiset rudut oli tosi jännittäviä tuossa karsinnan lopussa, että Niko johti pisteellä ennen viimeistä ruutua. Niko teki kaadon, Jasu teki kaadon. Nikolla jäi todella hyvästä... Jasu on siis Ratia. Niin, Ratia teki. Nikola jäi todella hyvästä heitosta 10 ja Ratia teki kaadon ja eteni sillä tavalla suoraan finaaliin. Ratiakin saa päättää, että kun hän korkeammin sijoittuu, niin hän haluaa aloittaa. Ja kerrotaan vielä, että Niko Oksanen, vasta 18-vuotias keilaaja, tempasi täältä Vuokatti Experience-turnauksesta 1800 €. Ihan mukava raha tuollaiselle nuorelle miehelle. Siis Sami Konsteri. Anteeksi, Sami Konsteri. Niin. Kyllä, tässä on erittäin hyvä palkinto. Oksanen on nyt kiinni 2,5 tonnissa, näin mun piti sanoa. Kyllä, ja tietysti voittoon. Voitto on sitten tietysti se 4 tonnia, mutta nyt. Todella hyvä avaus Jarilta. Ei tolla pallolla ihan hirveästi, mitä mä oon nähnyt, niin ole keilannut. Että sekin kertoo, että jonkun verran enemmän kitkaa nyt ovat tuossa lamput saaneet radalle aikaiseksi. Että käyttää huomattavasti miedompaa palloa kuin mitä tässä pitkin päivää on ollut kädessä. No niin, ja sitten Niko tälle oikealle puolelle. Sama pallo, millä hän yritti ysiruudussa. Vähän kiiltävämpi pintainen pallo hänellä nyt käytössä. No niin. Se oli jo paljon parempi heitto ja selvästi luotti, kun tiesi, että se pallo kääntyy jo lopussa, niin uskalsi heittääkin sen reilusti ulospäin. Ja molemmat avasivat täydellisellä kaadolla. Joo. Ulospäin heitto tarkoittaa siis sitä, että kulkusuunnassa pallo heitetään enemmän oikealla olevaa ränniä kohti. Ja sieltä kyllä, vasemmalta oikealle käytännössä. Näitä keilailutermejä. Kyllä. Enemmän alettu puhua nykyään siitä, että annetaan paljon lähtökulmaa pallolle. On tavallaan termi, mitä nykyään käytetään. Eli on aika iso kulma poispäin taskusta, kun se lähtee kädestä. Nyt Niko vaihtoi palloa myös toiselle radalle. Hyvällä seurauksella. Joo, ilman muuta hyvä valinta ainakin näiden 2 heiton perusteella. Vähän kiiltävämmällä pallolla siis lähtee ja aivan siitä 3-4 merkin välistä. Sieltä keskeltä pelaa Oksanen ja pallo vie juuri ne keilat, mitkä sen pitää viedä. Juuri osui ysiin vielä. Se oli pieni. Siihen mä kiinnitin juuri huomiotakin, että osua se sentä siihen ysikeilaakin, joka niin kuin on opetettu, että näin sen pallon pitäisi siellä patterissa liikkua. Ja Jari Ratia vastaa. Hänelläkin ensimmäiseen ruutuun kaato. Hakee oikeaa otetta. Siellä pallo oikeaoppisesti, tai käsi pallon alla ja siitä irrotus. Hyvin luki, niin sanotusti otti riittävän aikaisin kiinni ja teki hyvän pyöreän liikkeen. Ja Jari tasoitti pelin. Joo, lähtee sieltä oikein mukavasti, eli... Se oli ihan täydellinen osuma taas. Siinä ei minkäänlaista jossittelulle jäänyt sijaa.
onpa tässä päivän aikana, kun on aamusta saakka keilattu, niin kyllä kaikenlaisia osumia nähty, mistä ihmeellisiäkin kaatoja on tullut ja myös ihmeellisiä reikiä. Kyllä. Ja onhan tässä jo pitkä päivä takana. Kello on nyt 8 ja me kuitenkin aloitettiin 10 tänään. Ja eilen 10 ja 10:24 lopetettiin. Mä olin hotellilla takaisin vähän jälkeen puolen yö. Joo, silloin ne loppu. Viimeinen erä, kun alkoi kello 22. Kyllä, olin itse keilaamassa siinä valitettavasti. No ihan ei riittänyt sitten kuitenkaan näille viimeisille kierroksille. Mutta hyvinhän sä kuitenkin tänäänkin keilasit. Mulla oli niin tasainen päivä, mutta mun alaraja oli yläraja oli liian matalalla. En saanut isoja sarjoja. Aina kun minusta tulee iso sarja, niin tuli vastineeksi, onnistui pilaa sen parilla reijällä. Noin, Jari siirtyy 10 pisteen johtoon tällä täydellisellä kaarolla. Kyllä, 3 ensimmäistä ruutua ja kaikkiin kaatoja. Kyllä Ratian työskentely on tällä hetkellä, ette nyt sanoisi ihan silmiä hivelevää. Kyllä. Hän keksi aika nopeasti tämän rataparin metkut. Tosin nyt näyttää kyllä Nikola pallonvaihdon jälkeen, että ainakin 2 ekaa ruutua näytti todella hyvältä. Kouvolalainen pistää pallon liikkeelle. Vajaastakin lähtee. Vajaastakin lähtee, mutta kun pallossa on paljon kierrettä, niin saa heittää vajaaksi. Se ensimmäinen peli oli kovatasoinen, toisen näytti vähän rauhallisemmalta. Nyt ei ole tullut muuta kuin kaatoja. On tää kuitenkin niin kova ja raaka laji, että tuskin molemmat 300 tässä finaalissa heittää. No, sitä ei ole käsittääkseni. Onhan televisiossa kautta aikoin 300 heitelty, mutta vielä ei ole koskaan päättynyt 300-300. Niin. Mä tiedän yhden pelin, mikä päättyy ammattilaiskiertueella. Finaali päättyi 296-280. Se on äärimmäisen kovatasoinen ollut. Ja sitten Niko Oksanen on 4. ruudussa. Paksuksi menee ja se kutonen kiertää 10. Se oli ihan yli puolella. Kutonen sinne jäi, meni ihan yli puolella. Nyt ei ollut niin kuin näkee, että pallo ei ollut lähelläkään oikeata paikkaa. Olisi pitänyt mennä huomattavasti enemmän reunaan päin. Eli 3 vei 10. Niin. Selvisi pelkällä kutoskeilalla, josta nyt varmasti tulee paikkoa. Keskelle keilaa. Kyllä. Niko on harvinainen juniorikeila, että hän on myös hyvä paikkaa. Näistä 300 sarjoista, niin tuo Pasi Uotila, joka heitti tänään sen 300 päivällä ja sai siitä sen 300 euron palkkionkin, niin se oli hänelle jo 104. Ja sekin on vielä, mikä siinä on, että hän teki ensimmäisen 300 vuonna 2006, eli se 100 tuli käytännössä 10 vuodessa ja se on aivan käsittämätön suoritus. Nostaa Uotilan arvoa keilaajana todella korkealle. Ja sitten Jari Ratia, hänellä 4. ruutu. Ja edelleen vakuuttavaa työtä tekee nyt Jari on heittänyt 4 todella hyvää heittoa. Mainitaan vielä siitä 300, että hän on ainut pelaaja Euroopassa, joka on pystynyt heittämään 100-300 sarjaa. Ja hänellä on useampi kappale, että hän on heittänyt samaan peliin 2 300. USAsta ei tarkkoja tietoja ole, mutta siellä tiettävästi on enemmän. Siellä varmaan on, mutta Euroopassa hän on ihan omilla luvuillaan. Ja siinäkin oli kausia, että mun mielestä yksi kausi, että tuli 5 kertaa peräkkäin 299, kun jäi mitä ihmeellisimpiä keiloja pystyyn yrityksistä. Nyt on Jarilla iso heitto, kun Nikola jäi, ja pystyy tällä siirtymään jo 21 pisteen johtoon, jos tämä on kaato. Aratia heittää hyvinkin eleettömästi, on hyvin rauhallinen heittäjä, ei paljon näytä tunteitaan. Jari kanssa myös ratkaisi täältä, alkoi heittää ilmeisesti rata vähän kuivana, alkoi selvästi heittää vähän pidemmälle, jolloin hän saa, jossa näkyy, että pallo lentää pidemmälle, se myös lisää pallon liukua ja yleensä myös tekee vähän selvemmän liikkeen lopussa. Lamput ovat niin kuin aina keilailussa, kun televisiossa pelataan, niin lamput saa öljyn
kuivumaan, mutta saa sen myös nopeammin liikkumaan, että se liikkuu myös perille tuonne lähemmäksi keiloja, niin se myös loppureaktiota vähentää jonkun verran. Ratialla siis niin sanotusti 5 kaadon jono. Aika reunassa käy, mutta hienosti nousee taskuun ja jälleen kaato. Todella hyvä heitto Nikolta. Näkee, että tämä kiiltävämpi pallo, sillä vaan niin paljon enemmän liikennärkkää, se tekee tosi hyvän liikkeen tuolla lopussa. Ja niillä katsojilla, jotka ihmettelevät, mitä siinä välillä tehdään, niin rataöljyä on kuitenkin sen verran, että siitä heittojen välillä pyyhitään pois. Kyllä, se vaikuttaa, pallo ei välttämättä tee ihan niin paljon lopussa, jos ei sitä pyyhitä tuosta pois. Ja toisekseen myös se, että se ei myöskään mene käsiin se öljy. Ja nyt on 6. Jos tästä kaato niin kuin tulee, niin kuitenkin Ratialla on vielä niukka johto. Tärkeä tupla Nikolta, että pysyy pelissä mukana. Jari Ratia vie tätä finaalia nyt 5 kaadon jono. Mikä sen salaisuutena on nyt omasta mielestä ollut? Keskittyy vaan yksi heitto kerrallaan tässä suorittamaan, ei mitään muuta. Miten sä oot kokenut sen? Onko lamput lämmittänyt rataa ja tehnyt sitä kautta erilaiseksi? No ei, mä oikeastaan huomaa eroa tällä hetkellä. Vaan näytti siltä, että heitit vähän pidemmälle tuota palloa. Mä tein sen tarkoituksella kyllä, että mä saan vähän pallon lämäämään paremmin perällä. Että. Ja hyvinhän se on lämännyt. No niin, Niko, kaatoja tulee, mutta se 1 paikko. Joo, 1 tosi huono avaus siihen niin väliin, mutta uskotaan siihen, että peli kääntyy vielä. Niin, sä oot nyt siirtynyt heittämään tällä pallolla, jota ekassakin matsissa vähän kokeilit. Joo, kyllä vaihan kiiltävämpää, loppuvoimakkaampaa palloa, että siis saa paremmin alun läpi ja paremman reaktion keiloissa. Minkälaisella pelillä tuo Jasu tässä pestään? Mennään kans heitto kerrallaan, niin eiköhän sieltä vielä kaadu. No näin mennään. No niin, ja sitten Jarin vuoro vastata. Hänellä tosiaan 5 kaatoa alussa ja käytännössä 11 pisteen johto tällä hetkellä. Mahdollisuus lisätä se takaisin 21. Oli tosi iso tupla Nikolta pysyä pelissä mukana äsken. 2 todella hienoa heittoa. Ja tärkeä tupla, niin kuin sanotaan. Kyllä. Jari ottaa tosi kauan aikaa keskittymiseen. Niin kuin hän totesi, 1 heitto kerrallaan, muuta ei voi tehdä. Nyt lensi jo tosi pitkällä. Ehkä jäi jo vähän jopa käteen kiinni ja tietysti siitä maksimirangaistus. Hyvin sanottu. Maksimirangaistus on tuo ammottava reikä. Joo, tässä nähtiin hyvin, miten pitkällä tuo pallo lensi kädestä ja siihen suoraan päin ykköskeilaan se menee ja jättää toiselle vasemmalle puolelle 2 ja toiselle puolelle. Eli niin sanotusti 5 vaille. Puhutaan Kirkosta tästä, joskus sanonut lempinimekseen Kirkko tämä kuvio. Siitä 3 keilaa pois ja tilanne muuttui taas huomattavasti. Ratia ei siis yrittänytkään lähteä paikkaamaan, että on heittänyt ihan tuonne 10 keilaa kohti ja pyrkinyt lyömään näitä 2 pois. Siitä voi saada 4, mutta siitä tosi harvoin saa kaikkea. Totta kai voi saada pari irtopistettä lisää, mutta no, tilanne muuttui. Niin kuin äsken oli puhetta, että penkillä istumalla voi siirtyä johtoon ja Niko siirtyi juuri 8 pisteen johtoon. Joo, koska hän paikkasi sen 1 Kyllä. Ja Ratia ei tähän paikkaamiseen pystynyt. Paikkaaminen on se, että sillä toisella heitolla saadaan pois ensimmäisen heiton jälkeen jääneet keilat.
Todella hyvä heitto siihen päälle, mikä on tietysti tärkeää, että saa unohdettua se huonon suorituksen ja keskittyy vaan seuraavaan, mutta avaimet ovat siirtyneet nyt Oksasen leiriin. Olisiko siinä juuri se, kun hän sanoi, että hän pyrkii heittämään pidemmälle, että siinä tulee se mahdollisuus, että sitten se meneekin liian pitkälle. Kyllä, siinä tavallaan se vaatii vähän erilaisen... Se ei ole luonnollista. Niin, se vaatii vähän erilaisen suorituksen, siinä voi tulla, että sit, varsinkin tässä tapauksessa, jos lensi niin paljon ylöspäin, niin sit se otti niin paljon myös kiisamalla. Ja niin kuin sanoin, totta kai maksimirangaistus siitä. Oksasella nyt niin sanotusti tupla alla, eli 2 kaatoa alla. Ja tähän jos täräyttää kaadon, niin lähtee hallitsemaan tätä peliä. Hyvä on tänne. Yli puolelle meni sinne niin sanotusti IFK:n puolelle ja jätti tuon kotiportin 30. Elekielikin oli, että vähän nyppäsi niin sanotusti irrotuksessa, mikä sitten näkyy vähän tavallaan sama, mitä Jari teki edellisessä heitossa, mutta ei ihan niin korostuneesti, mutta pallo teki sitten taas huomattavasti nopeamman liikkeen. Ja syöksähti sitten sinne niin sanotusti ylipuolelle. Kyllä, tämän kuviohan Niko kerran jo paikkasi tuossa edellisessä sarjassa. Niin, se on se niin sanottu oikeankätisen kotiportti 3. Nyt tapahtui todella harvinaista, että joku heittää paikkopallolla läpi tosta. Sitä ei kuule nähdä montaa kertaa. Ei paikkopallolla varsinkaan. Sieltä se sujahtaa Kyllä. läpi. Joskus show-mielessä yritetään avauspallolla, mutta mä en muista, että mä koskaan nähnyt paikkopallolla ketenkään heittävän koska siitä. paikkopallojen ominaisuus on, että ne menee niin suoraan. Toi tarvii sen pienen nousun siellä lopussa, ja että se sujahtaa siitä 3. ja 10 keilan välisestä reiästä. Ja näin tilanteet muuttuvat. Niko Oksanen 8. ja nyt taas räjähtävä osuma. Todella hyvä paluu tuohon. Ja nyt, niin kuin sanoit, on tärkeää, että epäonnistuneen suorituksen jälkeen tekee hyvän suorituksen, jolla saadaan nopeasti unohdettua se huono heitto. Tosiaan tilanne muuttuu, että nyt Jari siirtyy Jäsken johtoon istumalla penkillä. Kotiportin läpi heittämistä, sitä kyllä varmasti ihmetellään pitkään, että miten se oli yleensä mahdollista, että näin tapahtuu. Mutta kyllä se omin silmin täällä nähtiin, ja nyt Jari Ratia. Jälleen heitto aika pitkälle. Ja tulos on tässä. Nyt selvisi sentään, ei selvisi paikattavalla kuviolla. Hän kyllä, jos paikkaa, niin pysyy edelleen johdossa, mutta Nikolla on kaato alla. No, siitä se lähtee 3. 6 eestä ja syöksyy ränniin eikä... Nopeasti katsottuna näyttäisi, että 6 ja 10 on aika erillään toisissaan. Niin se on klipin mahdollisuus on aika paljon isompi, ellei toi 6 menee suoraan tuosta 10 edestä ja pallokaan ei osu siihen. Tarkka keskittyminen. Tosi varma paikka. Joo. Ratian työskentely on varmaa ja eleetöntä. Nyt 8. ruutuun 171 pistettä. Sillä ollaan 8 pisteen johtoasemassa, mutta tosiaan Nikolla on kaato alla 8, niin hänellä on kohtalo omissa käsissään. Näin se vaan on. Siihen vielä tupla, niin tilanne taas helpottuu hänen kannaltaan. Koska Niko lopettaa nyt ensin, Jari heittää nyt 9 ruudun, Niko lopettaa ensin. Jos Niko tekee 4 kaatoa, niin hän voittaa tämän kilpailun. Nyt on tärkeä ruutu Jarilta tämä 9. ruutu, jolla saa kaadon alle. Tällä puolella Jarilla on kaikki kaatoja tähän mennessä. Se näytti paljon paremmalta. Eipä sitten ottanutkaan kiinni. Ei oikein.
nämä epäonnistuneet heitot on selvästi olleet menneet vähän niin kuin liian kauas tuonne radalle. Tiedät, vaikuttaako jo pitkä päivä, ettei ehkä pääse pallosta irti enää tässä vaiheessa päivää, kun on pelattu niin paljon sarjoja, niin käsikin vähän elää. Se ei ole helppoa aina välillä heittää pitkälle. Ja siellä on 2 ja 8 pystyssä. Eli se 8 siellä poliisina väijyy takana. Tämä Jarilla on vähän vähemmän kierretty. Tämä on paljon vaikeampi kuva hänelle kuin Nikolle, mutta Vuoren varmasti hän sen paikkaa ja pitää vielä johtonsa. Seuraatte siis Yle Areenan lähetystä Vuokatti Experience keilailuturnauksen huipentumasta, jossa Jari Ratia ja Niko Oksanen taistelevat 4 000 euron voittopotista, eli 2 viimeistä kilpailijaa on jäljellä. Ja tässä pudotuspelissä, mitä 4 keilaajan kesken käydään, ja tullaan viimeisiin ruutuihin. Viimeistä edellinen siis Niko Oksasella. Ja sen jälkeen hän jatkaa vielä 10 ruutuun. Äsken meni pallo pahasti päälle tällä radalla. Itse asiassa ei näyttänyt niin huonolta, että olisiko rataset jo kuivunut. Ratia ei edes katso näitä Oksasen heittoja. Nuori vasta 18-vuotias Oksanen paukauttaa siinä 9. ruutuun komean kaadon ja taistelee rajusti voittopotista. Niko on ollut näissä tiukoissa paikoissa nuoresta iästä huolimatta kyllä tosi hyvä. Tehnyt paljon kaatoja silloin, kun on niitä eniten tarvittu. Ja hän siirtyi äsken nyt 4 pisteen johtoon. Ja käytännössä hänelle riittää kaato 7 paikko tämän turnauksen voittoon, koska Jarin maksimi on 2.29, jos tekee niin sanotusti lopun umpeen. Joo, Ratialla on 8. ja 9. ruutuun paikko, kun Oksasella siellä on kaadot alla. Kaikki nämä finaalikamppailut, joita me olemme täältä Yle Areenasta teille välittäneet, ovat päättyneet ja ratkenneet ihan viimeisiin ruutuihin. Niin ratkee tämäkin. Iso heitto. Tosi hyvä heitto, mutta ensimmäisen kerran Nikolle varmaan koko kisassa jäi taskusta jotain. Joo, ja se oli 10 keila. Tämä nyt on se sitten, että 6 menee lujaa ohitte. Eli vähän meni liian suoraan, mutta oli kyllä tosi hyvä heitto tuohon tilanteeseen. Nyt jos hän paikkaa ja ottaa 8 pois, hän pakottaa Jarin tekemään 2 kaatoa 10 ruutuun. Ja kyllähän se varmasti tekee. Täysin varma paikko. Eli nyt tosiaan 8 pois, niin ollaan samassa tilanteessa kuin edellisessä sarjassa. Eli silloin Konsterin piti tehdä 2 kaatoa. Niin nyt Jarin pitää tehdä 2 kaatoa. Riippuen tästä ylimääräisestä. Tästä kun näkee, kun Oksanen pistää noita sormia tuonne, näkee miten tiukalla peukalolla hän pelaa. Hän joutuu todella painamaan se peukalon sinne. Kyllä, se on täällä näille kierremiehille, jotka tekee paljon rullaa, niin he kyllä pelaavat tosi tiukalla peukalolla, jotta ei tarvitse kuristaa palloa. Noin sarjaksi 2-2-2 ja kilpailu saa hienon päätöksen, viimeinen ruutu. Jari Ratiolta vaaditaan 2 kaatoa. Ja nyt Niko Oksanen ei oikeastaan ei voi tehdä mitään, voi vaan odottaa mitä kaveri tekee. 9. ruutuun 189. Tärkeät heitot Jari Ratialla nyt. Nämä heitot ratkaisevat 4 000 euron voittopotin. Oksanen on hommansa hoitanut.
Ei tullut. Tuli ammuttava reikä. Meni vähän liikaa oikealle, ei ihan ehtinyt mukaan. Ja nuori Niko Oksanen voittaa tämän vuoden Experience. Näin se vaan on. Toki paikon voi vielä tehdä. Ei tee. Ottelu on ratkennut. Voittaja on All-Star seuraa Kouvolasta edustava Niko Oksanen, vasta 18-vuotias. Oksanen pienien vaikeuksien jälkeen on mestari, kuittaa 4 000 euron voittopotin. On hienoa kevättä pelaa Oksanen. Oli Euroopan mestari, oli joukkuemestari Jesse Ahokkaan ja Pyry Puharisen kanssa ja nyt vielä huipuksi tämä. Ja onhan tässä SM:tkin vielä edessä. Kyllä. Niko. Onneksi olkoon Niko Oksanen. Vuokatti Experiencein voitto ja 4 000 euroa. Minkälaiset on mietteet nyt? Kiitos paljon. Loistavat fiilikset tietysti, että onnistui toi finaalipelit tässä näin keilaamaan ja hyvät on fiilikset. Mikäs omasta mielestäsi oli ratkaisu siihen, että pystyy tähän upeaan suoritukseen? No kyllä keskittyminen oli hyvää luokkaa, että sai laadukkaita suorituksia, niin se on iso osa tätä lajia. Sitten selkeästi vaihdot siihen kiiltävämpään palloon molemmilla radoilla. Joo, vaihoin sitten kuitenkin, vaikka sanoin aikaisemmin toisin, että ei vaiheta, niin vaihoin kuitenkin, että näin, että se oli parempi valinta ja hyvä, että vaihoin. No yhden asian saat kyllä selittää. Miten saa kotiportista paikkopallolla läpi? Se onkin hyvä kysymys. Se on hienoa, että se tallentui videolle, että en ole kyllä ennen itse saanut sitä. Kyllä se ykköspallolla yleensä joku saa, mutta ei paikkopallolla aika harvoin näkee. Kyllä, joo, paikkopallo vielä vähemmän koukkaa lopussa, mutta läpi meni kuitenkin. Oletko itse koskaan aikaisemmin, muistatko tällaista? Ei kyllä tule mieleen. No niin, mutta kaiken kaikkiaan Niko Oksanen, keväthän on yhtä pelkkää keilailun juhlaa osaltasi. Euroopan mestaruutta, on joukkueen mestaruutta, on Experience-voittoa. Miten Suomen mestaruuskilpailut aikuisten? No joo, karsintaa mennään heittämään viikon päästä ja sitten finaalipaikka on jo hallussa rankingin kautta. Että käyn heittämässä ja sitten finaalipäivänä keskitytään sitten sinne. Haetaan sieltä mahdollisimman hyvää suoritusta. No mikä omasta mielestäsi on syynä siihen, että tämä kevät on ollut tällaista yhtä juhlaa? Olet voittanut muitakin kilpailuja tietysti kuin nämä äsken mainitsemani. No joo, kyllä on tietysti kovaa on reenattu nyt tätä kevättä varten muutenkin, että tietysti varmasti reenaaminen tuottaa tulosta, että hyvä, että reeni palkitaan. Niin, sulla on mahdollisuus siellä Kouvolassa hyvin harjoitella. Kyllä joo, Kouvolassa on loistavat harjoittelumahdollisuudet, että urheilupuistossa löytyy kaikki läheltä, keilahalli ja kaikki muut liikuntapaikat, niin loistavat puitteet Kouvolassa. No miten sitten, kun ajattelet omaa uraasi, ikää vasta 18 vuotta, tässä ehtii vaikka mihin, kuten Ratiat ja kumppanit on näyttänyt. Joo, kyllä tietysti kaikki on mahdollista, että jatketaan reenaamista ja yritetään katsoa mihin se sitten vie mennessä. Kiitoksia Niko Oksanen ja vielä kerran onnea Experience-voitosta. Kiitos paljon.
Niin, näin me saamme nuoren voittajana. Tosiaan itse asiassa kertomatta äsken, että Nikolla oli jo meinasi olla vähän vaikeuksia tuossa alkukilpailun kanssa. Hän sai tuloksen vasta kohtuullisen myöhään eilen, mutta ihmettelinkin, että sinne meni niin kauan, koska oli aivan varma, että hän pärjää tosi hyvin tässä kisassa. Ja no, niinhän hän pärjäskin. Sitten tässä odottelemme palkintojen jakoa. Pasi Huotilaa tuntuu niin hymyilyttävän ja naurattavan. Ei ole yhtään murheissaan siitä, että jäi tyytymään 1500. Sieltä tulee Pasi Huotila, 4. sija, Vuokatti Experience ja 1500 sekki tulee käteen kilpailujohtaja Marko Lindemanilta. Lindeman tehnyt paljon töitä tämän turnauksen eteen. Ansiokas, hieno. Kyllä, tämä on todella hieno turnaus. 3. palkinto 1800 €, Sami Konsteri. Mies, joka pudotti Uotilan sitten jatkosta. Ja toinen tänään Ratia Jari 2500 €. Ja sieltä tulee sitten ja tuo komea 4000 € palkintosekki. Niko Oksanen, seura All Stars Kouvola ja Lindeman antaa tuon muistokeilan hänelle ja näin onnittelut finalistien kesken ja tietysti yhteiskuvaan koko joukko. Niin tuo Lindeman on luvannut, että kyllähän tätä experiencea jatketaan ja mielestäni tämä toukokuun alku Vapunseutu sopii mainiosti. Kyllä, tapahtuma on ollut mielestäni erittäin onnistunut. Kyllä, tämä niin kuin sanoin, että tämä on todella hienosti järjestetty turnaus. Tänne on aina ilo tulla ja kiva kuulla, että turnaus saa jatkoa. Näin on tämänkertainen Experience-turnaus ohi. Seuraavan kerran Ylen kanavilla. Keilailua jälleen Suomen mestaruuskisojen osalta TV2 toukokuun lopulla. Joten oikein hyvää loppuiltaa kaikille Yle Areenan katsojille ja käykääpä keilaamassa.